Kuumasinkitys on pintakäsittelyprosessi raudalle ja teräkselle, jossa käsiteltävät kappaleet puhdistetaan peittaamalla suolahapolla ja kastetaan juoksutteeseen ja lopulta upotetaan sulaan noin 450 celsiusasteen sinkkiin. Sinkkikylvyssä sinkki ja teräs reagoivat keskenään ja teräksen pinnalle muodostuu noin 50–300 mikrometrin paksuinen pinnoite. Teräkselle ja raudalle on olemassa monenlaisia pintakäsittelymenetelmiä, mutta miksi suuremmissa rakenteissa kuumasinkitys on usein paras vaihtoehto? Muihin valmistusmenetelmiin verrattuna kuumasinkkipinnoitteella on olennainen ero. Se suojaa sekä rakenteellisesti että katodisesti. Pinnoitteella on siis fyysinen ja kemiallinen suojaava luonne. Pelkkä tekninen ylivoimaisuus ei kuitenkaan ole kaikki kaikessa. Kuumasinkitty pinnoite on kestävä, monesti taloudellisesti kannattavin ja ympäristöystävällisin menetelmä.